Moikka! Mä oon Nita Taivala ja Nuorten Väestöliitosta, ja tällä nettiluennolla harjoitellaan omien rajojen tunnistamista ja omista rajoista kommunikoimista muille. Tämä video on toteutettu osana vuoden 2022 mun valintakampanjaa. Ennen tämän videon katsomista mä kannustan sua lukemaan kaksi nettiartikkelia, jotka löytyy Väestöliiton Hyvä kysymys-sivustolta. Artikkeleiden nimet on Miten tunnistan omat rajat ja Miten kommunikoin omista rajoista. Linkit näihin artikkeleihin löytyy myös tämän videon kuvauksesta. Aloitetaan siitä, että mitä omat rajat oikeastaan tarkoittaa. Omat rajat on osa seksuaalioikeuksia, joiden mukaan jokaisella on oikeus keholliseen koskemattomuuteen ja oikeus päättää itse omaan seksuaalisuuteen liittyvistä asioista. Omien rajojen tunnistaminen ja omista rajoista kommunikoiminen muille on tärkeää oman jaksamisen, oman onnellisuuden ja oman hyvinvoinnin kannalta. Rajat voidaan jakaa esimerkiksi fyysisiin ja psyykkisiin rajoihin. Fyysisillä rajoilla viitataan siihen, että kuinka lähelle sua saa esimerkiksi tulla, ja millä tavoin ja mihin sua saa esimerkiksi koskea. Psyykkisillä rajoilla taas viitataan siihen, että mihin kaikkeen saat valmis suostumaan, miten sua saa kohdella ja millä tavoin sulle tai susta saa puhua. Eli erilaiset rajat auttaa meitä pitää kiinni meidän turvallisuuden tunteesta sekä sellaisista asioista, jotka on meille eri tavoin tärkeitä. Omien rajojen tunnistaminen voi kuitenkin olla välillä vähän vaikeaa. Esimerkiksi vaikka halu miellyttää toista tai halu kuulua johonkin porukkaan voi vaikuttaa siihen, että omat rajat saattaa olla itselle vähän epäselvät. Ja usein ajatellaankin, että rajat ja itsetuntemus kulkee käsi kädessä. Eli jotta omat rajat voi tunnistaa ja jotta ne voi asettaa, niin täytyy olla tietoinen siitä, että mitä itse haluaa, mitä itse tarvitsee ja mitkä on itselle niitä tärkeitä asioita. Ja tästä päästään tämän nettiluennon ensimmäiseen harjoitukseen. Tätä harjoitusta varten sä tarvit paperia ja kynää, mutta voit ihan hyvin tehdä tämän harjoituksen myös esimerkiksi tietokoneella tai sun puhelimella. Mä pyydän, että tätä harjoitusta varten sä pohdit tilannetta, jossa sulla on ollut hankala tai epämukava tai ahdistunut olo. Ja mieti sitä, että mitkä on ollut niitä tekijöitä, jotka on vaikuttanut tällaisten erilaisten vaikeiden tunteiden syntyyn. Ja tämän pohdinnan apuna sä voit käyttää seuraavia kysymyksiä. Kuka oli siinä tilanteessa läsnä ja mitä siinä tilanteessa tapahtui? Minkälainen tunnelma siinä tilanteessa oli? Ja oliko sulla sellainen olo, että sulla oli mahdollisuus vaikuttaa sen tilanteen kulkuun ja tulitko sä kenties siinä tilanteessa kuulluksi? Sä voit kirjaa sun ajatuksia ylös liittyen näihin kysymyksiin. Ja pohtia sitten, että mitä erilaisia rajoja tässä tilanteessa sun kohdalla on mahdollisesti venytetty tai ehkä jopa rikottu. Miten ne läsnä olevat ihmiset on mahdollisesti vaikuttanut asiaan ja miten sä oot itse pystynyt toimimaan siinä tilanteessa. Ja on tärkeää muistaa, että tähän harjoitukseen ei ole oikeaa tai väärää vastausta. Ja jatketaan suoraan tämän luennon seuraavaan harjoitukseen. Tämä on ikään kuin B-osa tuolle edelliselle harjoitukselle. Ja nyt seuraavaksi mä pyydän, että sä pohdit sellaista tilannetta, jossa sulla on ollut hyvä ja turvallinen ja ehkä jotenkin positiivisella tavalla odottava tai jännittynyt olo. Ja jälleen kerran mä pyydän, että sä pohdit niitä erilaisia tekijöitä, jotka on vaikuttanut näiden tunteiden syntyyn. Ja sä voit käyttää taas samoja apukysymyksiä näiden pohdintojen tukena. Eli ketkä oli siinä tilanteessa läsnä, mitä siinä tilanteessa tapahtui, millä tavalla sä itse pystyit vaikuttamaan sen tilanteeseen kulkuun, minkälainen tunnelma siinä tilanteessa oli ja tulitko sä siinä tilanteessa kuulluksi. Ja pyydän taas, että kirjaat näitä pohdintoja ylös ja sen jälkeen pohdit, että mitkä on ne erilaiset rajat, joita siinä tilanteessa sun kohdalla on kunnioitettu ja joista sä oot myös itse pystynyt pitämään kiinni. Ja tämänkään harjoituksen kohdalla ei ole olemassa yhtä oikeaa tai väärää vastausta. Jatketaan eteenpäin ja puhutaan seuraavaksi vähän suostumuksesta.
Rajoihin kuuluu se, että osaa ja pystyy suojaamaan itseään ja omaa kehoaan, mutta myös se, että omalla toiminnallaan ei loukkaa toisen ihmisen kehollista koskemattomuutta tai muulla tavalla pakota toista ihmistä sellaiseen toimintaan, johon kummallakin ei ole suostumus. Ja suostumus onkin erittäin tärkeää erilaisissa seksitilanteissa, ja on hyvä muistaa, että minkälainen pakottaminen tai painostaminen ei koskaan kuulu seksiin. Ja jos joku seksitilanne tuntuu ahdistavalta, epämukavalta tai muulla tavoin ei hyvältä, niin on aina lupa sanoa seis ja lopettaa se toiminta ja poistua paikalta, jos siltä tuntuu. Ja tästä päästäänkin meidän taas seuraavaan harjoitukseen. Ja tätä harjoitusta varten, niin mä pyydän, että sä pohdit sellaista tilannetta, jossa sä oot päätynyt sanomaan kyllä, vaikka sun olisi tehnyt mieli sanoa ei. Ja mä pyydän sua pohtimaan, että miten sä haluaisit seuraavalla kerralla toimia, ja miten sä voisit mahdollisesti harjoitella sanomaan ei, jos joku pyytää sua tekemään jotain sellaista, mikä susta ei tunnu hyvältä. Sä voit myös miettiä, että miten sä esimerkiksi vastaat, jos joku alkaakin suostutella sua johonkin sellaiseen, mihin sä et halua osallistua tai mitä sä et halua tehdä. Mitkä vois olla sellaisia sanoja, joita sä voisit siinä tilanteessa sanoa? Sä voit harjoitella esimerkiksi näitä seuraavia lauseita. Mä en halua, mulle ei nyt sovi, se ei tunnu musta hyvältä, mulla on oikeus sanoa ei ja mulla on oikeus itse päättää. Seuraavaksi puhutaan vähän omien rajojen kommunikoimisesta. Omat rajat auttaa meitä kertomaan muille, että millä tavalla me halutaan tulla kohdatuksi ja kohdelluksi ja mihin me ollaan valmiita suostumaan ja mihin ei. Omista rajoista kommunikoiminenkin on tietyssä mielessä suostumuksen antamista ja suostumuksen rajaamista erilaisissa tilanteissa ja myös erityisesti seksitilanteissa. Omien rajojen kommunikoimisessa on aika tärkeää, että pystyy olemaan johdonmukainen. Eli toisin sanoen sun rajat täytyy olla selkeitä sulle itselle, jotta sä pystyt kommunikoimaan niistä myös muille. Ja tästä päästäänkin meidän luennon seuraavaan harjoitukseen. Ja tämän harjoituksen sä voit tehdä yksin, mutta sä voit halutessas myös käydä läpi tämän vaikka sun kumppanin kanssa tai jonkun muun sulle tärkeän ihmisen tai vaikka sun ystävän kanssa. Tätä harjoitusta varten sä tarvit paperia sekä punaisen, keltaisen ja vihreän kynän. Ja harjoitusta varten mä pyydän, että sä piirrät sille paperille sun hahmon sekä edestä että takaa. Riittää, että piirrät vaan ääriviivat. Sen jälkeen mä pyydän, että sä värität sillä punaisella kynällä siitä sun kehosta sellaiset kohdat, joihin sä et halua, että kukaan toinen koskettaa ollenkaan. Keltaisella värillä sä voit värittää sellaiset kohdat sun kehosta, joihin sä ajattelet, että muilla voi olla lupa koskea, jos se tilanne ja hetki on vaikka oikea. Ja vihreällä sä voit taas värittää sellaiset kohdat sun kehosta, joihin sä ajattelet, että sillä toisella on vaikka aina lupa koskea. Ja usein voi olla esimerkiksi niin, että itselle läheisen ystävän kanssa tai esimerkiksi vaikka oman kumppanin kanssa, niin on vaikka aina ok se, että saa koskea kädestä tai saa koskea vaikka käsivarresta. Voi olla niin, että tietyissä tilanteissa, tietyllä herkällä hetkellä, niin on esimerkiksi ok, että toinen koskee vaikka niskasta tai reidestä tai takapuolesta. Mutta sitten voi olla niin, että sä et esimerkiksi halua, että toinen koskaan koskee sua vaikka vatsasta tai vaikka selästä. Ja se on myös ihan ok ja siitä on tärkeää kommunikoida sille itselle tärkeälle henkilölle. On myös hyvä muistaa, että ne kohdat, joihin ajattelee, että toinen saa koskea, ei ole missään tapauksessa aina samanlaiset erilaisten ihmisten kanssa. Eli voi olla esimerkiksi niin, että jonkun tietyn ihmisen kanssa niin tuntuu siltä, että se toinen ihminen voi koskea tiettyihin kohtiin omaa kehoa, mutta niihin samoihin kohtiin esimerkiksi vaikka oma sukulainen tai joku vaikka tuntematon ihminen ei saisi koskaan koskea.
Eli on hyvä miettiä niitä omia kohtia kehossa aina sen mukaan, että kenen seurassa oikein on. Tämän harjoituksen yhteydessä on hyvä keskustella myös sen oman ystävän, itselle tärkeän ihmisen tai oman kumppanin kanssa siltä, että miltä tämän harjoituksen tekeminen tuntuu ja milloin ja missä tilanteissa esimerkiksi se koskeminen tuntuu hyvältä ja milloin ei. Ja tämän keskustelun tukena voi käyttää esimerkiksi seuraavia lauseen aloituksia. Mä haluan, että sä, ja voit jatkaa itse lausetta, tai mä en halua, että sä, ja voit jatkaa itse lausetta. Voitte myös pohtia seuraavia lauseen aloituksia, kuten mä pidän siitä silloin, kun sä kosket mua, ja sitten jatkaa sitä lausetta, tai mä en pidä siitä silloin, kun sä kosket mua, ja taas jatkaa sitä lausetta. Okei, me ollaan päästy melkein loppuun meidän nettiluennossa ja meidän harjoitusten kanssa. Tärkeintä on muistaa, että sulla on itse oikeus määritellä sun rajat, ja kukaan toinen ei voi tehdä sitä sun puolesta. On myös hyvä välillä muistuttaa itseensä siitä, että omista rajoista ja samalla omasta hyvinvoinnista kiinni pitäminen ei ole missään tapauksessa itsekeskeisyyttä, eikä se ole esimerkiksi piittaamattomuutta muiden tunteita kohtaan, vaan se on omasta hyvinvoinnista, omasta jaksamisesta ja omasta onnellisuudesta huolehtimista. Jos tuntuu siltä, että omista rajoista on välillä vaikea pitää kiinni ja oma toiminta helposti lipsuu esimerkiksi muiden miellyttämiseksi, niin voi olla aiheen palata niille itselle tärkeiden asioiden äärelle ja harjoitella uudestaan näitä tämän nettiluennon aikana mainittuja tehtäviä. Toivottavasti tästä nettiluennosta ja näistä harjoituksista on ollut sulle iloa ja hyötyä. Meillä on lisää samanlaista materiaalia Nuorten Väestöliiton sivuilla. Ne löytyy osoitteesta www.vaestoliitto.fi/nuoret. Lisäksi sä voit tulla seuraamaan meitä Instagramiin, mistä me löydetään nimellä Nuorten Väestöliitto, sekä TikTokiin, mistä me löydetään nimellä Väestöliitto. Mä toivotan sulle tosi paljon tsemppiä omien rajojen tunnistamiseen, omista rajoista kommunikoimiseen ja omista rajoista kiinni pitämiseen. Jos sä haluat jutella lisää omista rajoista tai muista rajoihin ja seksuaalisuuteen liittyvistä teemoista, niin oot oikein tervetullut meidän Nuorten Väestöliiton chattiin, jonka aukioloajat löydät meidän verkkosivuilta. Nähdään taas seuraavalla videolla. Moikka!